keskiviikkona viime viikolla ajelin Lahdentietä kaikessa rauhassa ja elämä hymyili ja kaikki tuntui olevan erinomaisen hyvin. Niin kuin oli. Vanhempina te tiedätte, että välillä Jumala laskee, varmaan rukoilette lastenne puolesta, niin kuin meidän vanhempien kuuluvin rukoilla. Jumala antaa välillä mulle niin kuin taivaasta tilauksena jonkun rukousaiheen ja jonkun ihmisen. Täällä istuu muutama ihminen, jonka kasvot lasketaan aina mun eteen ja Jumala muistuttaa, että voitko rukoilla ja muistaa tätä henkilöä. Toi keskiviikko oli sellainen päivä, jolloin äärettömän rakkaat ja ihanat kasvot laskettiin mun eteen siinä autossa. Siihen tuli mun tyttäreni Susanna ja hänen 3 ihanaa lasta. Ja Jumala kehoitti väkevällä tavalla rukoilemaan heidän puolestaan. Mä näin, kun he ajoivat jossakin autolla ja siinä hetkessä mun piti rukoilla heidän puolestaan. Jumala varjele heitä. Lähetä enkeleitä, täytä se auto enkeleillä siellä, missä he kulkevat ja siellä he, missä matkaa tekevät. Ja siinä hetkessä tuli semmoinen tilanne, että soitanko ja kysyn Susannalta, että onko kaikki hyvin, mutta en soittanut. Mä sanoin Jumalalle, että kiitos siitä, että pidät heistä erinomaisen hyvän huolta. Seuraavana päivänä Susanna oli pakannut auton lähdössä isoumin luoksen Anjana Koskelle ystäväperheen kautta Jokelasta. Pakkaa tavarat viikonloppuvan matkaa varten ja takapenkille 3 sulosta ihanaa lasta turvöihin ja kaukaloihin istumaan ja astuu autoon ja ennen kuin starttaa. Tapoihin se kuuluu, ristitään pienet kädet ja sanotaan taivaan isä, suojele ja varjele meidän matkaa. Ja erityisesti sinä aamuhetkenä he olivat Jumalalle sanoneet, että Jumala lähetä meidän autoon enkeleitä varjelemaan matkaa. Kello oli 1 iltapäivästä. Mun puhelin soi hyvin nopea ja lyhyen puhelu. Mikko hänissään soittaa ja sanoi, että tiedätkö, Susanna soitti sokissa ja itki lyhyen puhelun. Minä olen kolarissa, eikä mitään muuta. Mikko sanoi, että hän on Salossa tällä hetkellä. Hän ei pääse niin nopeasti tulemaan, mikä sun elämäntilanne on. Voitko ottaa selvää, mitä ja missä on tapahtunut? Samassa minä olin suurin piirtein jo autossa ja lähdin ajamaan ja matkalla soitin Susannan kännykkään monta kertaa, enkä saanut häntä kiinni. Oli aika kalmein tilanne lähteä ajamaan jonnekin päin tietämättä mihin ja minkälaiseen tilanteeseen olen saapunut. Sitten yritin soittaa ja sitten sainkin Susannan kiinni ja hän sopetteli siellä itkun keskellä, että hän on ollut kolarissa kehä 3. Mä sanoin, että yritän rauhoittua, istun, mä soitan hetki kuluttua, mä haluan tietää missä paikassa olet. Ja sainkin tietää osoitteen ja laitan navigaattorin ja hetken päästä olikin siellä paikalla. Ja Susanna katsoo mua ja siinä hetkessä hän tippuu polvilleen ja rumahtaa mun syliin. Hän oli ollut kolarissa Mikon auton kohtalo selviää huomenna, menekö lunastukseen ja toinen auto menee ilman muuta lunastukseen. Kolar oli erinomaisen raju. Ja kaikki mahdollinen siinä hetkessä olisi ollut. Oli mahtavaa, kun siinä tyttäret, pienet lapset leikkii siinä kolaripaikan vierelle ja mä sitten otin 3-vuotiaan Jekun syliin ja kysyin, että Jekku, onko sulla kaikki hyvin? Oletko sinä ehjä? Miten sinä voit? Onko mikään paikka sinussa rikki? Hän katsoo mua viattomin ihanin silmin ja levittää kädet ja sanoo, että mutta kuulehan pappa, tiedätkö mitä? Kun me lähdetään autolla ajamaan, niin meidän autossahan on enkeleitä, etkö sinä sitä tiedä? Eihän meille satu mitään, kun meillä on niitä enkeleitä. Poliisit oli paikalla ja arvioi, että tehdään tilanteesta ja poliisi katsoo mua ja sanoo, että tiedätkö miten onnekas sinun tytär ja perhe oli?
että mikä valtava onni heillä oli matkassa. Mä sanoin, että kyllä heillä oli varjelus matkassa. Hän sanoi, että sekunti aikaisemmin, kun Susanna olisi kääntynyt se toisen auton eteen, niin se olisi tullut kuskin ovesta tai seuraavasta ovesta sisään. Eli Susannalle olisi voinut käydä mitä tahansa, tai sitten tyttärelle, joka istuu siinä takana. Kaikki kolme lasta ja äiti oli täysin naarmuutta. Mitään heille ei tapahtunut. Kun katselin niitä autoromuja, mitä siinä oli, niin yksi ainoa tieto oli minulla olemassa. Jumala, joka säätää ajat ja paikat ja rajat, hän myös valvoo niitä. Missään elämän olosuhteissa meille ei tapahdu mitään, mitä Jumala ei saa. Minusta oli hienoa nähdä, miten Jumala herättää meitä rukoilemaan meidän omaisten puolesta, ystävien tai täysin tuntemattomien puolesta. Jumala vain valvoo omiaan ja valvoo sitä, mitä hän on tullut tekemään, suojelemaan ja varjelemaan meitä. Susanna on autottomana ja nyt tietysti ajaa vapaan auton ja me mamman kanssa ajetaan pyörällä. Näin tämä elämä hienosti menee. Valtava kiitollisuus siitä, mitä Jumala tekee. Ja nyt kun ajen tänne, niin en voi muuta kuin viestittää sulle yhden asian, mikä tuli hyvin vahvana. Älä koskaan lakkaa rukoilemasta omaisesi puolesta. Älä ikinä lakkaa toivomasta. Älä ikinä lakkaa unelmoimasta, mitä Jumala haluaa tehdä sinun kautta. Sä voit monesti ajatella, että sun tehtävä ei ole se, että sä olet jossain näkyvällä. Sinun tehtävä on olla näkyvällä paikalla Jumalan suunnitelmassa. Vaikka jossakin metsäpolulla muistaa rukouksin jonkun ihmisen kasvoja ja hänen elämänsä. Tiedätkö, se on mahtavin paikka sinun elämässä olla Jumalan käytössä.